Anteeksi. Mutta miksei sulla ole vaatteita? Joku varasti ne. Ja kotiavaimet kanssa. Nyt täytyy vaan toivoa, että Seppo tai Kari olisi kotona. Sepä ikävää. Voiko mä jotenkin auttaa? Asiakas jo. Joo, mene se vaan. Kyllä mä pärjään. Iltaa. No, mitä sä siinä tuijotat? Ei, no onkaan mä nyt ennenkin vähäpukeisia miehiä nähnyt. No niin, varmaan oot joo. Mutta et löylykiuluun pukeutuneet. Se on kyllä ihan totta. Ismo kulta, minkä takia sä oot ilman vaatteita? Minkä takia sä oot ilman vaatteita? Minkä takia sä oot ilman vaatteita? Minkä takia nyt kaikki kyselee sitä? Se nyt on ensimmäinen asia, joka... Onko tää joku uusi pervoharrastus vai minkä takia sitä alkaa alasti pompit? No mitä outoa tässä nyt muka on? No hei, tänne on kuule äijillä pukupakko. Sivuu siitä! Kauheeta. Jos Ismolla oli oikeesti joku hätä, mitä vaan virtaa. Tuntuu Laitelalla olevan aika omituiset härät aina. Pitääkin mennä kysymään. No etkä mä anna olla nyt. Ihan näin lähellä, että ruveta nauraa.